No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille. Se on suunnitella tänään nyt tällä kertaa taas Unreal 4 Thievesin läpi peluuta, ja nytten olemme kuvaamassa toista jaksoa putkeen niin sanotusti, ja ai että siellä viime jakso tosiaan luku 17 myötä ja vastoin käymisissä, ja Nate ja Elena päästi, oli tosi pitkä matka, ajeltiin autolla, siellä oli muutamat viholliset ja mukavaa semmosia pieniä, tosi pieniä, tavallaan pieniä putseleja, niin koettiin katsoa saada autoon ylöspäin, ja kerrankin oli hissi, mikä niinku toimi, ja ai että tonne meidän taakse jää kauniit maisemat, ja en tiedä miten aikovat tulla alas täältä, vai tuleeko sali lentokoneella sitten hakemaan meidät, vai mitä tässä tulee käymään, mutta ja viime jakson lopussa oli erittäin kauniit musiikit jälleen kerran, ja musiikit loppu lyhyen, ja Elena ja Nathanilla vissiin joku asia, mistä jutella riitä tai joku asia, mutta he eivät jääneet juttelemaan siitä nyt, vaan myöhemmin palavat asiaan. Joo, jatketaan tästä täysin samasta kohtaa, ja kyllä. Mä katsoin vielä, että Avermedia tallentaa videoni. Niin kyllä, näyttäisi tallentamaan video. Punainen valo vilkkuu tuolla. Niin. Joo, eikö olla valmiita, ja jatketaan New Dersoniin, vai mikä se paikka oli, jatketaan matkaa. Toivottavasti nyt olisi sellainen rauhallinen hetki, että ehkä ei tulisi vihollisia niin paljon. Kerrankin olemme huipulla. Oho, täällä on jotain enkelipatsaita, yksi on mennyt rikki. Ui juma. Ai että. Miksi nää eivät puhu mitään? Halo. Ei vaan. Mulla... No puhumista voisi ottaa yhden puheenaiheen esille. Mä en nyt ketään henkilökohtaisesti en loukkaa tai mitään, vaan mä puhun vaan tälleen oman mielipiteen ja yleisesti tälle, että ehkä siitä tuleekin päivän kysymys myöhemmin, mutta niin minkä tyyppinen ihminen sinä olet? Oletko sä, tykkäät sä jutella paljon ihmisille vai oot sä semmonen hiljainen ihminen, että nautit yksinäisyydestä? We're here, Sully. Where are you? Still in the air. Saw a bunch of shoreline vehicles heading north. I guess we'll see them soon. You two doing okay so far? We hit a few hitches, but so far so good. All right, good. Keep in touch, will you? I'm not the no-nose is good news type. We'll try. Over and out. Niin ja tosiaan, niin... Okay. Should be on the other side of the bridge. Niin tosiaan, niin... Mitä olen tosi semmonen... Ui, soo, kyllä. Olipas heikko silta. Turn around, we're heading for the falls. I can't. Current's too strong. Oh shit, tää tuli nyt täysin mutkan takaa. Luulin, että näytti ihan toimivalta sillalta, mutta ei ollutkaan. Riippa auto. Oh shit. No onneksi tossa on tommonen. Hui saakeli, nyt kyllä... Nyt kyllä niinku... Pelästytti pahemman kerran. Mä koet ottaa vauhtia. Huhuh. Nyt oli lähellä. Huhuh. I wasn't trying to protect you. It's just I made a promise that I was done with this life. We both did. Yeah, but I broke it. I didn't tell you because I was afraid. Afraid of what? Of losing you. I guess I was protecting myself. You know? We have a lot of ground to cover. Yeah. We should keep moving. Yeah. Oh, Nathani puhuu suloisia Elenalle, mutta hän taisi torjua ajatukset tai sitten
Hän ei vaan kestänyt tätä tunnevyöryä. Voi voi, rip meidän auto. Sad violin music. Tiedätte ne, ketkä olette striimeeni kattoneet. Se on yleensä striimeen lopussa välillä sad piano tai sad violin music. No niin, koskettavia. Nyt en viiti teidän korvien räjäyttää niillä musiikeilla. Mutta joo, tosiaan siitä voitais puhuta. Itse olen... Ihmisiä on hyvin erilaisia, että minä itse olen semmonen hyvin... Hyvin huumorintajuinen... huumorintajuinen, positiivinen... Tosi puhelias olisin. Riippuu toki siitä toisesta henkilöstä, että onko hänkin semmonen... Että mä odotan toiselta henkilöltä hänkin... Että hänkin haluaisi puhua silleen, että niin kuin löytää sen saman linjan niin sanotusti. Se on niin kuin tärkein asia oikeastaan niin kuin ylipäätään kun ihmisiä tapaa, niin sehän on niin kuin, että jos ei löydy samaa linjaa, niin ei siitä sitten niin tule mitään. Mutta voi sanoa, että mun eteen kun heität kenet tahansa tuntematon, niin mä tuun kyllä toimeen. On tiettyjä henkilöitä, mullakin ehkä yksi kaveri ja yksi työkaveri, kenen kanssa ei 100% tule toimeen, mutta kyllä heiltäkin voi kysyä, mitä heille kuuluu ja mitä he aikovat tehdä lomalla ja tälleen perussettiä. Niin, kyllä heiltäkin voi, vaikka ei tule heidän kanssaan 100% toimeen, heiltäkin voi kyllä kysyä, mitä tekee, mitä heille kuuluu ja niin edelleen, koska sanotaan, missä mä nyt olenkin kaupassa töissä, niin siellähän tapaa päivittäin niin kuin ihmisiä ja pitää tulla, siinä pitääkin tulla toimeen kaikkien kanssa. Se niin kuin sopii mulle jotenkin niin kuin just niin kuin tehtynä. Ja mä voisin itsestäni kertoa semmoisen, mitä varmaan aika moni muu ei ole samaa mieltä, mutta minä itse siis henkilökohtaisesti mua kiinnostaa enemmän muut ihmiset, mitä heille kuuluu kuin minä itse. Se on niin kuin semmoinen asia. Mielenkiintoinen asia, mikä antaa muistaa, että oikeasti mua niin kuin kiinnostaa muu, niin kuin mitä muille ihmisille kuuluu ja tälleen. Se on oikeasti niin kuin yksi fakta. Mitä me tänne tultiin? Se on vaan niin kuin oikeasti yksi fakta se asia, että joo. Oho, Elenakin hyppää sen. Se on vaan semmonen fakta, että mua oikeesti niinku oikeesti kiinnostaa muut ihmisten tekemiset. Että mulla on siis tosi harvinaista, mutta siis mä oon tässä löytänyt, mä oon Suomessa asunut sen puolet elämästä, niin mä oon löytänyt tämän aikana yhden kaverin, mikä muistuttaa niinku Ruotsissa yhtä samanlaista kaveria. Olen löytänyt, sillä on niinku täysin samoja juttuja niinku lapsuudesta ja samoja mietintöjä tällä niinku. Voi sanoa, että tosi vaikea löytää tämmöisiä muista niinku mun kavereista, että aika moni on niinku, varmaan aika moni muukin suomalainen on tosi semmosia niinku suljettuja, että eivät halua kertoa itsestään hirveästi mitään. Mä taas haluan jakaa omat tietoni koko maailmalle, enkä mä näe siinä mitään pahaa. Toki jokuhan voi niitä käyttää johonkin, en minä tiedä. Mua ei kiinnosta. Mun tekee vaan mieli jakaa kaikki tiedot, kertoa läpi kotaasin, kuka minä oikeasti olen ja tälleen niin edelleen. Ja niin. Se on jännä, että mä oon, no amiksissa justiinsa tullut toisena vuonna yksi kaveri, mikä, se on niinku, se on nyt jo tosi hyvä kaveri, vaikka ollaan jonkun aikaa tunnettu, mutta siis sillä on niinku tosi paljon. Meillä on ollut samoja niinku laivaherkkuja, muun muassa meillä molemmilla kysyin aikoinaan, se oli vaan se, että joo, mulla on ollut sama. Meillä molemmilla laivareissulta molemmilla on se aarearkku, on ollut molemmilla se sama herkku. Ja sitten molemmilla on ollut lapsena osittain samoja ohjelmia, mitä ollaan katsottu. Ehkä aika lapsellisia siihen aikaan, mutta... Tai nyt kun ajattelee... Ja... Who is this? Look at the sign. Traitor. Samoja
meillä on ollut niinku, ne on ollut samoja. Sitten meillä ylipäätänsä meillä molemmilla niinku, molemmat ehkä ollaan hyvin puhelijoita luokkalaisen kanssa ja hänkin on myös hyvin samanlainen kuin minä ja hänkin tulee hyvin toimeen ihmisten kanssa. Hän on myös semmoinen tosi hyvä myyntimies. Niin kuin itsekin voin sanoa, että on ihan jees mielestäni. En nyt halua kehuskella sille hirveästi, mutta joo. Sorry buddy, no disrespect. Sellaista. Sitten meillä on... No meillä on samanlaisia niin kuin periaatteessa. Samoja ajatuksia rahaankin kanssa, että molemmilla pitää olla tilillä ainakin se tonni tai semmoinen pieni summa, että... Tätä sitten tuntuu pahalta, jos siellä ei olekaan sitä. Jos on alle sen, niin tuntuu pahalta. No mulla se nyt ei ole mikään ihme, koska mä käyn töissä ja kaverini nyt on aika hauska, hän pääsi samaan paikkaan kesätöihin kuin missä minä olen työskentellen, niin se on aika hauska. Mutta tota niin, molemmilla on kuitenkin se ajatusmaailma, että meillä on hyvin samanlaisia, niin mä oon siis häneltä haastattelun näitä, niin mä oon sillä hetkonen. Tää on ihan kuin yksi tosi vanha hyvä kaveri. Mutta tota niin. Hyviä kavereita ollaan tässä vaiheessa, vaikka ollaan vuosi tunnettu amiksesta. Että voin sanoa, kun menette uuteen opiskelupaikkaan, niin kyllä sieltä löytyy niitä hyviä kavereita. Ja voin sanoa, että elämässä ainakin mulle tärkeimmät asiat on niinku perhekaverit, sukulaiset, kaikki seura. No sitten se työ, mitä mä teen, siellä on just se piristää, kun näkee paljon ihmisiä. Ja mulla on jotenkin hyvä kasvomuisti, kun mä näen... New Devon, luku 18. Jotenkin siis sillä... Siis... Sillä töissä jotenkin... No, to lure them here in hopes of finding a utopia. Only to rob them of everything that they have. We are dealing with a bunch of pirates. Well, that is pretty diabolical. Even for pirates. Se on niinku... Siis töissäkin, se on vaan... se on jotenkin jännä tästä jossain jumpassa. Mä näen jonkun ihmisen kasvon, tai niinku ihmisen ehkä kerran. Niin sitten mua ärsyttää, kun mä kaupungilla mä tunnistan niitä ihmisiä, mutta ne ei ehkä tunnista mua. Sitten mä sillä hetkonen, mä oon nähnyt toi jostain. Sitten joskus mulla tulee joku sama asiakas toisen kerran, niin mä sillä hetkonen, mä oon kyllä auttanut sua aikaisemmin. Siis, en mä tiedä, tää on vaan niinku jännin tunne ikinä. Tunnistaa joku tyypin, niinku mulla on tosi hyvä kasvomuisti on vaan niinku itselläni. Jollakin voi olla hyvä nimimuisti ja jollakin voi olla joku... Be careful. Jollakin mulla voi olla joku jollakin mulla voi olla joku muu muisti hyvää. Mulla on kasvumuisti tosi hyvä. Musta tuntuu, mä oon ainakin huomannut sen nyt. Töissä ollessa. Mähän on semmoista pientä myyntihommaa tässä jo. Itse asiassa tulee vuosi täytä nytten kesällä. Niin on myyntihommaa tehnyt ja ihan jees kehittynyt. Vielä on paljon niinku parannettavia asioita. Tai semmosia asioita, mitä vois niinku... Asioita, mitä täytyy kehittää itsessään myyntihenkilönä ja niin edelleen. Mutta eihän sitä vuodessa vielä kaikkea niksiä keksiä tälle. Huhhuh. Welcome to Avery's neighborhood. Averyn woodsit. If you don't mind some structural problems and water damage. Yeah, clearly some drainage issues. A real fixer-upper opportunity. Okay, so... Looks like somebody blew that dam and then flooded the whole place. You know, I forgot. Pretty good at this. Alright, so which one of these do you think is Avery's? My money's on that one. One that's still intact. Uh-huh. You're not so bad at this either. Yeah, well, you know, had a little practice, had a few books. Shit. What? What? The front door. Sam. He's still alive. And for now. Come on. Tässä onkin meidän jakson mukavin matka. Musta tuntuu, että on paljon vihollisia ja tulee tuskallinen matka tonne asti noin, mutta koitetaan päästä. Elena taas saa kehuja, mutta se on vaan kattoo neitä niin silleen oudosti.
Ai että, niin mihin me jäätinkö? Here goes nothing. Oops. Niin. Ei kai tässä muuta otta. Kyllä tykkään tällä hetkellä sitä, mitä teen kouluohjella töissä on kaupassa, niin elektroniikkaa myös siis ja kodinkoneita, jääkaappeja ja tämmösiä, niin kyllä on tykännyt tosi paljon. Se ylipäätään meidän työporukka on niin, niin mahtava, että kyllä tuetaan tarvittaessa ja autetaan kavereita ja tälleen. Tällä hetkellä myös maaleja on alkanut myymään ja sitten trampoliine. Tosi sekalaisesti. Mä oonkin tehdä tässä hienon myyntipuheen. Mistä koneesta mä tekisin? No meillä olisi tommonen LG:n pesukone 450 tai 550 maksaa. 10 vuoden moottorin takku LG tarjoaa. LG myy koneita joka 10 sekuntia vuonna 2014. Invertor-moottori, suoraveton moottori, ei ole enää sitä hihnasysteemiä niin kuin ennen vanhaa. Dragon. Koneessa löytyy NFC-täki, eli jos puhelimessa löytyy, niin siitä saa, jos tulee joku vika, niin saa huoltoliikkeeseen suoraan tiedot koneesta, että mitä on vikana. LG on ainut kuka on tehnyt sellaisen patentin heidän paneeliin koneen sisään, että ei voi tulla kosteusvaurioita, se on ainoastaan LG:n koneella. LG:llä muun muassa myös on, tässä muutama vielä keksitään. Itse koneellahan on sitten 2 vuoden takuu moottorilla 10 vuoden bonukset päälle tietysti. Mitäs muuta meillä löytyy? No tässä LG:n koneessa on peruspesuohjelmat. Tuo näyttää, että kauan kestää joku aika. Näkyy kyllä, että kauan joku pesutulos kestää, tai pesuaika. Näkyy kyllä tuossa paneelissa, että kauan tuo pesu kestää ja... Joo, mitäs muuta tästä koneistossa? No tässä on 1400 linkousnopeus on, 7 kilon täyttömäärä, energialuokka A++. Energiahan nämä uudet koneet, pesukoneet eivät yhtään vie. Kotiin kuljetus on 40, jos on tarvetta asialle ja... Ja mitäs muuta tästä koneesta voi kertoa? En mä tiedä, siinä on hyvä diili. Varastosta löytyy suoraan 5 kappaletta, että siinä löytyy Okille ja muillekin. Minkälainen myyntipuhe oli? Tässä oli mun myyntipuhe tästä pesukoneesta. Voin sanoa, että on aika... Voin sanoa, että on aika... Wait. What's that? Man down! Man down! We know you're out there! Voin sanoa, että on jo aika... Mielestäni ihan... Muutenkin... Ai niin, sitten tuo nouto tapahtuu tuolta ovi neloselta ja... Hang on. Oh shit! Nouto tapahtuu ovi neloselta ja käteisellä voi maksaa tai kortilla. Oh god. Ei. Niinpä niinku Elena sanoi. Shii, tässä ei käynyt hyvin. Uusi yritys. Pitäisikö mä vaan suoraan käyttää aistelu? Me ollaan varsinkin näin kaukana näistä, niin meillä on hyvää suojatulta täällä. Meillä on hyvät suojatulet täältä. Ehkä. Mä en oo kyllä yhtään laskenut, paljon niitä on tuolla. Okei, ne saa meitä. Saa meidän hittiä tästä. Okei, nyt on hyvä paikka. Tässä ollaan ainakin huomattu, että tässä unselissa ollaan vähän heikko. Ollaan yhtä heikkoja kuin unselit ykkössä. Mutta totta kai näähän on ihmisiä, eihän näin mitään robotteja oo. Tehty kestämään luoteen. Oh shit. No voi... Mistä ei pakko heittää niitä naatteja? Hei! Tää alkaa tympäseen nää teidän naatit. Ei! No niin hyvä!
Hyvä, hyvä. Sieltä yksi... Mitä tuo... Oh, no niin, nyt sattuu, nyt sattuu. Okei. Okay. Tässä selvästi tässä unsarissa näillä on semmonen, että jos kämppii liian kauan, näitä aina naatia, niin saa pois piilosta. Okei, nyt sattuu ihan liikaa. Juha leuka. Oh god, naattia. Naattia makkaraa. Hyvä suulu, hyvin menee, hyvin menee, hyvin menee. Missä ne on? Haloo? Niin ai että, sellaista juttelua tällä kertaa. Päiväkysymykseen kuuluukin, minkälainen ihminen sinä olet? Kerro vaan, ihmisessä haluan kuulla, että minkälainen olet? Oletko hiljaisempi? Hiljainen vai oot säkin positiivinen vai? Ootko höpöttelijä? Sittenhän muokin pahempi höpöttelijöitä on olemassa. Ne on niinku... Oh god! Heitä alatte riittää pikkuhiljaa. Miksi tuota hittiä? Noni, hienoa. What? Mistä tuo laser tästä tulee? Ai sieltä. Oh god. Hyvä hengitä. Vedetään henkeä. No niin, hyvä Helena. Helena, anteeksi. Mä en tiedä, sitä ihan tarpeellista käy näitä kimppuun, mutta mä aina en tykkää hiiviskellä. Oho! Kuole. No niin, saati yksi nipu pois. Toinen snipu elossa. Ei ku kimppuu vaan. Oh shh. Mistä se ampu? Oh no. Ei. Eläpä ammu minua. Missä se? Onko se elossa vielä? No niin. Ai, että tää on kyllä tehokas. Et ammu minua. Oliko siinä? Come on, yeah! Me juhlitaan, mutta ei juhonkaan. Chillisti rannalla me tanssitaan. Ilman juhu. Okei, nyt meni yli. Anteeksi, juhot. Tää oli just Simpsonsin biisi. Vanhan biisi. Kyllä, kommentoika päivän kysymystä, minkälainen ihminen olet. Sitten on olemassa sekalaista porukkaa, että tykkää jotenkin kasvitella, mutta ei silleen. Ja paljon löytyy ihmisiä, monen lähtö. Ja mä tuun kaikkien kanssa toimia. Paitsi semmoset, mulla on, no just se yksi kaveri ja työkaveri. Mikä hauska sattuu, molempien nimi on Sami ja molemmat ovat semmosia, mitä mä sanoisin, pitävät itsensä diktaattoreina. Että minä tiedän vaan kaiken, minä, kukaan muu, kenen muulla mielipiteellä ei ole väliä, niin ne on semmosia,
No hyvin itsepäisiä ja itsenäisiä, ja minä kun taas tämmönen tartten tukea aina välillä, aika paljonkin välillä kaikessa, niin mä oon niinku niitten vastakohta osittain sitten. Niiden kanssa kyllä tulee toimeen, mutta niillä on hyvin vahvat mielipiteet ja he löytävät yleensä, jos kysyy jotain väärin tai tyhmää, niin sitten on silleen, mitä sä tarkoitat? Tuntuu silleen, että ne niinku... Ja sitten ne puhuu niinku tosi järkevä asia, että puhuu vaan sen tarvittavan. Tärkeän tiedon. Mä saatan itse joskus kiertää, puhua syvemmin sitä asiaa ja niin. Mitäs täällä? Maybe there's a way through underwater? Voi juma. Vähän uidaan. Ollaankohan me lähellä sitä taloa ja voitais... Siinä olisi hyvä paikka. Löpetää. China Lake. Eiku tuolla. Täällähän se on. No niin. Eihän tää, eiku, oho, huppista. Ei siinä ollut, mä luulin, että tossa oli joku portti. Koitetaan selvitä sinne. Joo, tämmöstä juttelua tänään ihmisistä. Mutta mulla on oikeesti semmonen, että jos mä en saisi puhua päivässä niinku paljon, niin en mä selviä siitä päivästä. Mä en ite vaan henkilökohtaisesti ehkä tykkää niin hiljaisista ihmisistä. Se ei oo niin kun, ei oo niin mun juttu. En tykkää vaan. Anteeksi. Se on vähän silleen, että kun vastapuolenkin pitäisi olla ainakin puhuu jonkun verran, niin sitten kyllä onnistuu. Mutta yleensähän asiakkaata nehän täytyy puhua ennen muuta voi lähestyä. Paitsi joskus on tullut kuuroasiakas, se oli vähän. Ja sitten ulkomaalainen asiakas, niin kuin joku pakolainen, joskus semmosia tullut vastaan. Niiden kanssa voi olla vähän vaikeampi sitten kommunikoida, mutta kyllä niihinkin joku ratkaisu aina keksii. Mitäs me hyödyttiin? Täällä. Noni. Ui juma, vähän uiskentu. Pini saman vankan poikaneen uiskinteli vees. Ai että. No niin, alamme lähestyä kohdetta. Musiikkia. Ui juma, kaunista. Ei hitsi. Pitää päästä ylös. Mä en painu näille kolmosta. Damn. Mitä täällä? Sataaks täällä vettä? Joo. Tuo näytti. Näytti joltain muulta. Look, something here. Mikäs tää on? Mr. Richard Watt. Signed Adam Baldridge. Adam Baldridge. Mä en usko, että meillä tässä pelissä on. En usko, että meillä on kaikki. Kaikki niinku lisäjutut kerättynä, mutta niin. Greed, paranoia, money. Yeah, well, more money, more problems. Niinpä. Tässä tuntuu, että mä en oo ihan kaikkea kerännyt tässä. Aika paljon on kyllä näitä sivujuttuja kerännyt aina kuin mahdollista, mutta tuntuu, että ehkä pitäis enemmän pysähtyä paikkoihin. Mutta no, ei se mitään. Ja pakko sanoa, että niinku tässä Unchartedissa ollaan tosi hyvin osattu se tehdä, kun Uncharted 1, no se on ensimmäinen, sitä ei pidä tuomita sen takia, koska ensimmäinen peli ei välttämättä aina mikään paras, mutta sitten yleensä toinen saattaa parantua, huomaavat virheestä, niin Uncharted 1 oli vähän semmoinen ongelma, kun liikaa vihollisia. Siinä niinku kuoli niin helposti ja mun mielestä siinä oli ihan liikaa niitä oli laitettu niitä vihollisia, että se ei ollut oikein ehkä parhaasti tehty sitten, mutta hei, tulo AR. Niin siinä oli ihan liikaa, oikein siellä oli yksi bunkkeri kohta, missä tuli niitä ötököitä tai niitä, niin sekin oli semmonen kohta, että se oli ihan niinku ärsyttäviä tälleen.
No sitten Uncharted 2 siinä, no siinä sitä saatiin jo vähän parannettu, siinäkin oli vielä jonkun verran vihollisia. Totta kai pelissä pitää olla nyt, mutta ymmärrätte kuitenkin. Niin. Ja sitten kolmosessa oli mun mielestä sama verran kuin Uncharted 2. Ja nyt nelosessa tässä ollaan osattu tehdä silleen hyvin, että tässä ollaan hyvin, niin kuin, hyviä kutskeneja tulee välillä. Osataan kertoa tarinaa ja välillä on hyviä taistelukohtauksia ja välillä tässä on tämmösiä hyviä putsle-kohtia. Tässä on tosi hyvin näitä putsleja sitten ja niinku ylipäätänsä silleen sille niinku tosi hyvin. Tässä on tosi hyvin saatu niinku miten se muoto olisi. Tosi hyvin, come to papa. Ollaan tosi hyvin niinku osattu ajoittaa aina niitä viholliskohtia ja näitä. Tässä ei niinku joka kulman takaa tuu viholliset. Tässä välillä on justiinsa tämmösiä hiljaisia ja rauhallisia kohtia ja välillä on hienoja vihollistaisteluita ja välillä taas sitten jutellaan näille kaikille ja silleen jotenkin tosi hyvin niinku. En mä vaan osaa. Ei sitä osaa kuvailla. Varmaan tiedätte mitä tarkoittaa, että ei oo niinku Uncharted 1. Oh, how sweet. You want me to be your decoy? No. I was being gentlemanly there. Just busting your chops. Yeah, well the chops are plenty busted already. Niin. Thank you. Ei niinku Uncharted 1 tämä, että tulee koko ajan vihollisia, vaan tässä niinku tosi tasaisesti kaikki. No Uncharted 1 oli nyt vähiten tarinan kutskeneja tämmöset. Tässä nyt on tässä ja kakkosessa ja kolmossa ja niitä. Oho, holy sh... Mitä? Oho. Aika hauska. I'm fine. You? Hauskaa jälleen kerran. Tommonen... Tommonen yhtäkkinen juonenkäänne. Ei juonenkäänne, mutta... Tosi hyvä niinku tämmönen... Tosi hyvin niinku... tässä... Jälleen... Niin ja tässä tosi hyvin tämmösiä yllättäviä kohtia. Tämäkin oli niinku... Huhhuh. Kyllä se Naughty Dog vaan saa tehdä pelit. Oho! Vähän lumpeita täällä. Meillähän on tuolla mummolassa, missä tuu varmaan muutama viikko olemaan, ei tuu ehkä video niin paljon, niin juhannuksena, niin siellähän meillä on semmonen lumpeen leikkaaja tai semmonen niittäjä, vai mikä sen nimi onkaan. Niin sillä voi lumpeita leikata, rahdataan. Rahdataan, että niin kun toinen niin kun soutaa venettä ja toinen niin kun sillä leikkaa niitä lumpeita. Se on ihan hauska vekoti. Mitäs meillä täällä on? Oho, siinä on ankka, kello on kalaa suussa. Wow. Ainakin huomaa, että ei ole vähän aikaan täällä takkaa käytetty. Poltettu, eikä kukaan nukku, kun ruohoa kasvaa sängyssä. Siinä kannattaa muistaa jo hyvä tiimis, siinä vaiheessa on hyvä merkki, että kannattaa se huone imuroida ja siivota, kun jos nurmikko alkaa kasvaa. Ei vaan. Ei voi voi. Tää on tää suolulle päätös. Main suolujutut. Täällä meillä on... What's this? Täällä on joku kirje jälleen. Perustaja Valdrich, sain tietää kokonaan. Ahaa. En kyllä nyt... Condent. Okei. Mä en ootakaan nyt kaikkea lukenut. Got all Lord of the Flies in here. No kidding. It's beautiful. Kaunis. Täälläkin kaipas vähän siivoa ja... Mä voin tulla siivoa ja... 100 euron tuntipalkalla.
Oho, täällä on takka, missä on reikä. Punaista väriä, tiedätkö mitä Ellen tää meinaa? Romanttisia hetkiä. Ei vaan. Eiks punaiset värit tarkoita aina semmosia asioita? Läpi ikkunan. Kohti ääritöntä se yli. Hei, me olemme perillä pian. Niinpä. Joku hetken, oliks tää paikka? Miettikää, me oltiin vähän aikaa sitten tuolla. Cannons look like they were retrofitted. Yeah, improvised defenses. Guess they didn't expect they'd be fighting each other. Guess not. Pitäisikö meidän tähän kohtaan lopettaa tykkien eteen? Joo, eiköhän lopeteta tähän linnan pihaan. Vai jatkuuks tää? Pitääks meidän tonne mennä? Näyt, tuolla ainakin... ainakin hyvin selvät portaat tois. Niin paljon kysymyksiä. Tonnekin pääsee sisään. Lopetellaan tähän kohtaan. Tähän linnan edustalle. En tiedä oliko tää mihin me piti mennä vai onko se tuolla vai mikä, mutta... musta tuntuu kuitenkin, kun mennään tonne, niin tuolla on Rafe ja kaikki vastassa ja Sam ja... jotain sillä tapahtuu oikeesti, varmaan jotain yllättävää jälleen kerran, niin... mennään tähän tykkien eteen ja tulitellaan ensiksi näillä tykeillä tonne kohti merta ja vihollisia vastaan. Boom boom. Ja kyllä, näihin kuviin ja näihin raunioisiin rakennuksiin ensi kertaa. Muistakaa tykätä, jos piditte kommentaikoslasi ja tilatkaa nyt tapahtumaan ensimmäisen seuraan kerran lisää Uncharted 4. Ja muistakaa päivän kysymys, että minkälainen ihminen olet. Tää nyt oli vähän diipimpi kysymys, mutta saa vastata, jos haluatte. Joo, mulla tulee muuta tekemistä, niin lopetan tähän kohtaan. Oho, neitäni tukka ihan märkänä. Mutta joo, ensi kertaa lisää Unsertia tähän kohtaan. Noin suurin piirtein ja lopetellaan. Ja jatketaan ensi kertaa. Joo, vois lopettaa. Se on morjesta, moi ja seuraan kertaan. Hey, hey.